nyt tosta noin, tohon noin, pystyraudat tohon noin, niin takavalo onkin sitten kiinni. Noista kiinni. Noista kiinni, juu. No niin, se on sitten raudahitsaus osa 20. Meni vähän vitulle, niin sanotusti. Anna mennä. Tota noin. Ota. Jaha, missäs täällä on sattus ole? Siinä. Täh? Tässä on tätä. Kato perää. Onko saman vahvuisia kaikki? En tiedä, mutta... No niin. Tästä. Kun mä koskin tuohon, tuliko hälytys? Tuli. Nyt se loppuu. Sitten jäädään vankila. Ei muuta kuin otat semmonen levy, niin lähdetään... Turkista tulee poliittinen vanki. Ota se ja sitten häivytään ja mennään siis 07 ja 12 ja 09. Urkkivasaroi jumalauta vaikka 3-millisestä. 07 olisi kaikista kevyin. Se olisi vähän niinku reishenkinen. Aivan muuten, se on totta. Mutta se miten se taipuu? Niin se menee puhki saman tien. Ota seuraava. Tää on hyvä. 09. No niin, ei ku kassalle. No niin, miten meitä tänään palveltiin? Kyllä se oli. Oi. No niin, ei muuta kuin pelti hallille ja ei muuta kuin tekemään perää. Perästä kuuluu. Kylläpä on suoraa siivu. Sä urkki tosi hyvä leikkaamaan. Mä oon käsityötaiteilija. Pede suunnittelee siinä. Onko kova keskittyminen käynnissä siinä? En minä tiedä. Kahvi muuttuu pelliksi. Ehkä tässä takakatto on alka. No nyt se menee viivaa pitkin. Kato. Hieno. Nyt on saksit syönillä. Se on leikattu ja nyt vähän taivutellaan muotoa. Mitenköhän tässä käy? Katsokaa! Se on nyt jonkin sortin kupru. Onko parempi kuin eturengas? Oh. Vähän sinne päin ja... Vähän sinne päin. Aika sileesti tuli tuossa. No. Ja täysin ilman työkalut. On. Ei muuta kuin yksi tommonen. Hand made. Putki. Uhu. Taas toi ääni tuli toi. Uhu. Kaksi urkin kättä. Uhu. Huutava suuri. Vieläkö mä sanon? Kyllä tämä riittää. Yhden kerran vielä. No. Uhu. Tiedätkö mikä tulee mieleen vähän? Taisteluplaneetta Galaktika. Ei vaan, Iron Man elokuva. No joo. Jumalation. Tossa vetää. Hettataan kiinni siitä ja taivutellaan lisää. No niin, nyt tehdään todellakin Iron Manin, ei vaan ton Magneton maskia. Tiedätkö elokuva? X-Men. Kyllä. Noniin, räihä kiinni. Semmonen kökkö tuli siihen. Joo.
Tulipas vähän räkästä kölliä, että sitten kun muistu mieleen, niin vittu kun ei tuu saatana sanat tulos suusta. Älä kirjoille, niitä on vaikea tekstittää. Näyttää muuten hyvältä. Pitäisikö tehdä molemmille tollaset? Onko hyvä? Joo, unohdetaan koko peräjuttu ja prätkähomma. Hankitaan noin kypärät ja... Oh, mikä se oli? Mä oon Mr. Magneetta. Aika hyvin toimii. Sulla on tollanen kädellä nappaamisen voima. Noniin. Nyt loppu pedeerit ja urkeerit. Tätkytö business. Kato, on vähän levähtänyt. No niin, se haittaa. Alkaa näyttää hyvin kivalta. Tämähän on kun toi GSX-F7.5. Eikö se ole vähän sama? Se on valo näyttää vähän saman tyyppiseltä. Vaikka se on oikeasti meitä itse tekemä. Valettiin se muoto. Suunniteltiin sitä ennen. Kyllä on. Kyllä on viimeisen päälle taas. Katoppa mitä eBaystä. Taas meni tilaan jo. Joo, kato. Täällä on teleporttauslaite. En mä usko noihin ollenkaan. Kato tässä käyttöohjeessa. Kyllä se on uskottavaa. Me ei lueta käyttöohjeita koskaan. Eli siinä on mitä? Siinä on 0, 1 ja 2. Eli mitä siinä lukee englanniksi? Että, eli tuossa on valmiustila 1 ja 2. Pistä siihen ykköselle se. Kytkö virta ensin päälle, se on tossa. Joo. Ja kytkö. Oho. Ja vittu, sehän toimii. Sehän toimii. Nyt kokeillaan vähän pitemmällä kantamalla sitä. No niin, Spede, säädäpä sitä silleen, että se olisi niinku pitemmän kantama. No, pistä siihen kakkosasentoon. Noin. Mitä? Jumalauta, sehän toimii! Perä urkki haluu kokeilla kanssa! Jaha, mitenhän tää toimii nyt? Laitas nyt virrat päälle tosta ja sitten noin. Ehkä tosta noin. Ei jumalauta! Miten mä säädin sen masin? Ei saatana, nyt loppu nää IP-jutut kokonaan. Urkki, mihin sä menit? Urkki! Ei helvetti! Tää on kyllä liian vaarallinen laite. Nyt hävitetään. Myydään se kebabille. Syödään ne rahat. Mennään kebabille.